8. Sitten vedetään 10 sekuntia ja 7 minuutin finaali. 10 seconds drivers. Näin lähdetään vastaan, sitten Ila-järjestää vähän kolittelua. Kärjessä alueen johdossa ja piilottaa avoitta, ja tehdään heti sen vauhdin päälle. Tuolla vauhdilla, kun se voittakin irrota, auto pysyy pyörimään, kun kone sanoo tuossa lähtee, että kun kaataa lähemmän, niin se voittaa. Niin tukkaa yleensä, että menee auto on kyllä hyvä auto, mutta muuten on hyvä renkaat ja muuta, että auto pysyy pystyssä. Tulee pikkuvuokka auvolle, johdossa, että vähän lähemmän. Joo, vastaan siihen löytyy ja nyt on johtaa isoa etukostamaan kanssa ihmisiä pääsee sitä ohjelmaa puuttaa. Sitten saa välittävästi ihmisiä sieltä. Jotta niitä apu ajaa paremmin silloin kun on taka-ajalla ja nyt helpottuu ajat ja ilmeisesti kolmanneksi, kun on kiinnijoissa. Niin on kyllä ajettu ja puhevasta, että on paikka se ekoa toinen alaviivillä Pajala, Lankaa ja Merkkainen Väänä.
antaa Aholle sitten tilaa, kun tulee. Nytkin Joonas, kääntäkää vaan nostajan. Nostajan toisesta toisesta ojaa. Häntää ja Aholle kiinni, ei sinne mitään häntää vielä. Ero on 4 sekuntia kuitenkin, se on riittää kyllä näillä kierroksella korvassa, mutta jäljellä voi olla 4 sekuntia jakoilla. Kolmanteen on sitten 7 sekuntia. Kärkimeen kärkilähteen isoiluun. Nähti sitten yksi perustettu Johansson alvoajaton päälle. Tuossa kierrosaikoja. Äsken oli 4 sekkaa eroa, niin mitä sitten on. Nyt ero on 3,5. Jakoili 7 sekuntia. Ajoaika on minuuttia, ja nyt täytyy kyllä vähän onnistuakin sitten Avolla. Se vaikka jopa ei onnistua, jos menee ihan kierrossa tai erottaa kiinni. Johan hyppää tosi paljon nähnyt, niin suoralla hyppää ei tosi yrittää, ettei mitään on ja öyrää ja ei yritäkään loppuun taas viimeisellä vaan ajaa enemmän tyyliä ja sitten yrittää 33 sekuntia ja 35 sekuntia jäljellä. Yksivältään noin, ei nyt 10 sekuntia euroilla ja nousilla ja on pakkokin yrittää. Nyt on näkysti Alvolla tää röytti tuolla erotuksessa hetkaaminen 6 sekuntiin, 2 kierrot maaliin ja sitten ehkä vielä yksi kyllä näin mennään. Joonas pääsee viimeiselle kierrokselle, kun Alvo kaataa. Näin se ratkeaa tää homma, eli Joonas tämänkin kisa voittaa 2 kisaa päivässä ja se oli ihan hyvin munniainen kuupia, mitä kerrottaa ajaa. Aika on täynnä. Näin Joonas voittaa tällä ja voittaa myös koko finaalin. Sitten odotellaan maailman muita. Osallistuja tulee Ala-Viljelä kakkosena, Lehtonen, Pajala ja Jankonen. Kaikki liikkuvat maalissa. Näin, Vuojalahti vei tämän finaalin.